On ystäväni sävel tuo, rakkauden ruusu tuo. Hän halaa lapsiperheitä, meitä jokaista. On lapset noin sydämellisi, lämpöisiä hellyksi. Kultaisin rakkauden, liekin hellyyden. On lapset nuo lämmin, rakkauden lämpöinen. Meidän taivaan isän ja enkelien lapsia. Jumalan kämmenellä kukaan ei ole yksin. Pahussa palkansa lähiaikoina. Taivaan isä tietää pahan enkeen. Hän rankaisee kovalla kädellä paholaista. Taivaan isän lapset ja nämä ystävät, mitkä ovat haavoittuneet ikävässä tilanteessa. Hän on itän puolella myös. On lämmin sydän tuo taivaan isän sanomaa. Hänen sydän on lämmintä puhdasta kultaa. Jumala lämmin hellä pitää meistä hyvää huolta. Paholainen saa palkkansa lähiaikoina. Maakurvessa kulkevi lapsosen tie, nihana enkeli rakkauden tuo. Niin pitkä on matka, ei kotia näy. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Hellyttä lämpöä Ukrainan väelle ja meidän jokaisen tähän arkeen. Rakkauden taivaan isä pitää meistä hyvää huolta. Ja enkelit, pidetään toistamme hyvää huolta, rakkaat ystävät ja kollegat. Ja rakastetaan toisia ystäviä päivin ja öin. Hellyttä lämpöä tähän arkeen, kultaisen liekin, sotaveteraanit, luotat ja ystäväpiirit. Ja sukulaista tuttavat. Nähdään ja kuullaan. Love you, I love you. Hyvävointia myös lapsiperheille. Nalle Puhja ja muut lähettää lapsille halauksia. Rakkauden liekin voimalla. Olla kuulolla, ystävät ja toverit. Laamiin.